Okay, let's start. 3, 2, 1. Let me know. The way you love me, I'm loving and loving mad. And the winner. Mä mennään sit sä oot silleen, mitä se oli? Let me know. Let me know. Do you love the way I do when I do it right? Do you love Okay. Tervetuloa takaisin uuden jakson pariin. Mä oon Mushe. Mä oon Ura. Ja tää on Kerro mulle podi. Tänään meillä on pari dilemmaa ja pari hassua juttua. Mutta joo, mitä sulle kuuluu? Itse asiassa mulla kuuluu hyvää, mä tulisin takaisin Espanjasta. Looking real nice. I got the tan I wanted, but we move. Mä oon kävellyt ihan sikana. Mä oon viettänyt ihan sikan aikaa ulkona, joten mä oon tosi ruskettunut. Jos joku kattois meitä, niin I look like I came from Spain. You look like you went to Spain and I look like... Mä oon ollut himaspiilossa. Joo, mutta... mun mielestä Suomen aurinko catchaa ihan sika hyvin. Se on kyllä totta. And if you're not careful, the tan can look very muddy. Kun me puhutaan nyt täänneistä, käytät sä aurinkorasvaa? Käytän todellakin. Mä supporttaa black people, jotka sanoo, että meidän ei tarvitse käyttää aurinkorasvaa. Okei, mä tuun eteen, koska I was once those people. I was once those people, ketkä ei käyttänyt aurinkorasvaa, mutta mä käytän kyllä nykyään. So. Siis, I mean, we're black, mutta se ei tarkoita, että me ollaan invincible. Käyttäkää aurinkorasvaa, especially jos teitä kiinnostaa niin kun, miltä teidän iho näyttää 20 vuoden päästä. I mean, joo, me katsotaan meidän vanhempia ja niillä on tietysti iho pysynyt ihan sika hyvässä kunnossa ja ne ei ole ikinä käyttänyt mitään aurinkorasvaa. But I still believe that they could have prevented a lot of things. Yeah, skin cancer doesn't know skin color. Definitely. Yeah, definitely. Yeah. Mut joo, kesä. Summer is approaching. Joo. Yeah. Siis oikeesti täällä on tosi hyvät säät. Siis tässä on oikeesti ollut vähän aikaa, että on ollut sellainen fiilis, että okei, joku pieni ohut takki, vähän väli ottaa takin pois. Mä olin ehkä huolissaan, että tänä vuonna kesä ei tuu. Tai että kesä venyy. Että se niinku alkaa myöhässä, mutta sitten syyskuu on myös lämmintä. Mutta ihanaa, että mun mielestä eilen oli eka kertaa, milloin mä näin ilman takkia. Which was amazing. I'm not gonna lie. Mulla olisi pitänyt olla ulkona eilen. I was sleeping. Se olisi kyllä oikeesti, mä katsoin, että oli joku 18 astetta vielä, mä silleen, että mä missasin oikeesti tosi hyvän päivän. Joo. Ja sit eilen oli Marimekon show Espan puistolla. And because of black people timing, me ei ehitty. Mut se oli... Sä et mennyt sinne? Mä menin, mutta mä en ehtinyt nähdä sitä showta. Okei. Mut siellä oli ihan sikakiva vibe, siellä tarjoltiin jäätelöä, kaikkea. It was so nice. Mä näin, kun muutamat tyypit postaili ja mä olin silleen, että that looks so good. Like every year, joka kerta, mulla on aina jotain menossa se päivä, että mä oon silleen, että joo, mä oon ihan sikaväsynyt töistä. Onko se vuosittainen juttu? Joo, joka vuosi. Next year. Inshallah, I will make it. Mä ajattelin mennä katsoa Sinners huomenna. Sä menet huomenna katsoa Sinners? Joo, mä tiedän, että sä oot kattonut sen. What do you think? Koska tosi useasti, kun mä mainitsen ihmisille tai pyydän vaikka tai friendiä katsoa Sinners, mä oon silleen, Sinners, tiedätkö? Oikeesti? Joo, että jotkut sanoo, tiedätkö, I'm a Muslim or I'm a devout Christian. Mä en tiedä miksi, että siitä on tollainen niin kuin ajatus. Sitten toiseksi, jengi luulee, että se on kauhuleffa. Mun mielestä se on kauhuleffa. Mä sanon, mä en tykkää katsoa kauhuleffoja. Tietenkin tässä on, miten mä sanoisin, tässä on sellaisia pieni ehkä jump scares for me, koska mä oon tosi herkkä when it comes to stuff like this, mutta ei tää kauhuleffa. Mutta se oli oikeasti tosi hyvä. Katoit sä Vampire Diaries nuorempana? Okay, cancel, but no. Okay, koska to me it gives Vampire Diaries but black. Really? Mä en kattonut sitä koskaan. Oh, I love Vampire Diaries. Tiedätkö, kun porukka... Let me tell you, kun porukka katsoi Vampire Diaries, arvoin, mitä mä katsoin. Awkward. Degrassi ja Awkward. If you don't know what Awkward is, you know what Awkward is. Mä tiedän Degrassi and Awkward, mut mä en ikinä katsonut niitä vapaaehtoisesti. Never. Ei, mä katsoin, tietsä. Se oli aina sellainen rutiini, tietsä, MTV päälle, Degrassi, Awkward, sit oli Faking It. Katsotko Faking It? En. Oh my gosh, mä elin MTV. Yeah. That's how serious I was about that channel. Mitä mä katsoin MTVstä? Mä katsoin jotain, mut
silloin kun mulla oli läppäri, tai mun isoveljellä oli läppäri, ja mä sain aina käyttää sitä. Mä katsoin kaikki niin kun, nettiohjelmia from niin kun, third party websites, tiedätkö? Oli, tiedätkö, if you know how to maneuver, sä löysit kaiken ilmoitteeksi. So I used to do that. I wasn't on that yet. Yeah. I was late. So mä en oo kattonut telkkaria in a very, very long time. Mä oon aina kattonut läppäristä. Ja The Vampire Diaries, sit oli Arrow, sit oli... Eikö se kuulostaa tutulta? Arrow on se äijä, jolla on se green suit. He's like a superhero. Sillä on vihreä ja sit sillä on Arrow. En mä sitä silleen kattonut. Kyllä mä tiesin siitä, mutta mä en kattonut sitä silleen. Sit oli Flash. Mä katsoin Flash. Mä oon aina ollut low-key niin kuin sci-fi girl. Joo, kuuntele. Mä en skipi. Mä en hirveästi kattonut We go like this. Mä en hirveästi kattonut skifiä. Mulla oli ehkä... Mä yritän miettiä. Ei. I was that kid, joka katsoi aika paljon sellaisia like high school drama shows. Tollasia. Mä olin niitä lapsia. Mikä oli the spin-off show of Vampire Diaries, missä oli Klaus? I feel so left out right now. No, siis tää on niin kuin mun nuoruuden highlight, niin kuin mitä mä paljon sarjoja mä katoin. Ja what I used to do, I could never do today. Mä katoin 8-12 tuntia putkeen sarjoja. I did that, but mä haluan sanoa, että mä tein ton AMK-aikan. Tyyli, jos mua stressasi niin paljon. Jos mun piti oikeasti tehdä jotain, mä vaan laitoin ohjelman pyöriin. Ja mä katsoin koko seasonin tyyli alusta loppuun non-stop, ei breaki, heräsin, jatkoin katsoa niinku tolleen mä tein. Yeah. I get it, because mulla on niinku, when I was younger, I used to do that often. Mutta nyt vanhempana, sometimes I be speaking like mä oon fossiili. I'm not that old, guys. Mut nyt niinku, in this age, mun on vaikea olla liikkumatta. Like literally mun on pakko mennä ulos haukkaa happea tai jotain. Mutta jos mä oon kipeä tai jos mulla on ollut oikeasti tosi raskas viikko ja mulla on tietysti vapaa viikonloppu, kyllä mä pystyn katsoa sarjan alusta loppuun. Sarjoista puheen ollen, kun me puhutaan näistä, niin mä en tiedä, ootko sä kattonut Power? Mä oon kattonut Power. Sä oot kattonut kaikki 4 books. Joo, mutta mä en oo kattonut, mikä tää on, Kanan. I'm not gonna lie. Mä katoin ne, mut sit siinä oli se uusin season, mikä tällä hetkellä on menossa. Mä en kattonut sitä. Okay. Mut jos sun olisi pakko valita, että mikä niistä 4 oli niinku sun lemppari, niin mikä olisi? Mikä se äijän nimi on? Tariq! Oh! Se Tariqin, joo, Tariqin oli, tiedätkö, tai, koska sitähän on tehty tosi aktiivisesti ja siitä tulee niinku seasons tosi tasaisesti. So se on ollut niinku, I feel like niinku sen sarjan highlight viimeistä pari vuotta. Mut Tommy Egan, I was about to say, I love Tommy Egan, se book 4, se alkoi hyvin. Tiedätkö, siinä oli tempoja heti alusta pitäen tähän saakka. Mä oon silleen, että mä tarvitsen sen uusimman seasonin. Book 2, mä tykkäsin siitä alkuvaiheessa silloin, kun oli silleen, että siinä tapahtui aika paljon. Sitten siinä oli se Zeke, se vähän tyhmä korispelaaja, ketä ei niinku tajunnut mitään, mitä tapahtuu. It was fun, but then jossain vaiheessa vaan alkoi tuntua siltä, että okei, mitä nyt seuraavaksi? Te olette koulussa ja te myytte huumeita. Nyt mitä seuraavaksi? Niin, milloin tää loppuu? What do you think about Kane? Oh, se on hauska. Mä sanon tälleen, että musta oli niin hauska, kun se aina... Eikö se ollut Brayden? Brayden, joo, se oli Brayden. Yeah. He was always coming for him. Like, that was so funny to me. Like, se oli aina silleen, että mä haluan se huomioon, kaikki muut saa huomioon, paitsi mä ja tälleen, mut se oli kyllä gangsteri. Se oli gangsteri. And Brayden on niinku hyvä esimerkki siitä, että the children of rich people are always rebels. Yeah. Because they can just fuck up and fail. Yeah. And daddy's money is there to save you. Yeah, mutta ei sillä ollut enää loppuvaiheessa hyvin. Ei, se faija saanut get out. Mä enää jaksa katsoa, että porukka tulee tänne pistää meitä stressiä ja tälleen. But yeah, I'd say definitely, yeah, 4. Mut sit nyt on tulossa joku spin-off ja I'm excited for that. And I hope like, siinä on, kaikki puhuu jotain, että tulee sellainen versio, missä on niinku
James ja Tommy, kun ne oli nuorempia. And I'm so excited for that, jos toi tapahtuu. Mut sit oli myös jotain, että tulee joku toinen book, missä on vähän silleen, että Tyreek ja Tommy tulee yhteen ja toikin kuulostaisi aika hyvältä. But I don't know, jos sulla olisi vähän niinku pakko valita, että niinku James ja Tommyn elämä nuoren vai toi Tommy ja Tyreek niinku spin-off siitä, että mitä se jatkuu nyt? Definitely Tommy and Tyreek. Really? Joo, because mikä tää oli? Mulla tulee sen äijän oikein nimi Omari. Se James. James and Patrick is dead. Stay dead. No, but I'm saying like, miten se päätyi siihen vaiheeseen? Miten se, the whole, silloin kun Angela oli nuori ja nämä kaikki was from the same ends and everything. Mä meinaan sitä. I don't know, koska tää sarja on jatkunut niin pitkään. I feel like the secret to niinku, hyvään sarjaan on, että storyline niinku, se ei ole liian delayed, koska se innostus kind of menee siitä, että niinku, on tässä sarjassa on selkeää, että they're building the storyline as they go. Yeah. For example, mä hyppään nyt toiseen aiheeseen, mutta You Season 5. Tiedätkö mitä? This is so bad. Mä en ole katsonut sitä loppuun vielä. Mihin sä oot jäänyt? Mä aloitin eka episoden ja se jäi kesken. Mä sanoin, että mä tuun takaisin. Ja sit se jäi siihen. Season 5 eka episode. Joo. Eli sä oot kattonut mut mä en nähnyt sitä. Joo, mä oon nähnyt aiemmat seasonit. Silloin kun se oli Iso-Britanniassa ja joo, mä oon nähnyt ne. Mut toskin näkee selkeästi, että niinku, the storyline is falling off. Like, the secret to niinku, hyvään sarjaan on, että sä tiedät milloin lopettaa. Onko totta? Jos sä vaan jatkat, it just... Se on vähän niinku, on sellaisia elokuvia, kun on silleen, että ykkönen tulee ja sitten se, tää oli tosi hyvä. Sitten tulee tokas, että silleen, no se oli hyvä, mutta musta ykkönen oli paljon parempi. Sitten tulee se kolmas, että silleen, kolmas ei ollut oikeasti tarvet siihen. We could have lived without number 3. But I feel like, koska on niin paljon kysyntää, niin ei ne oikein mieti sitä, tietsä, plottia ja miten siinä tulee tapahtumaan, ne vaan vetää jotain, tietsä, nopeasti sit siihen. Joo. And yeah. Koska You Season 5, like, we get it, you're a psychopath. We get it. Yeah. Mut mitä sitten? Like, when are you gonna get caught? Koska you can't just be niinku doing the most, sä niinku ikinä jää kiinni. It's weird. Season 5. Sä katsoit se loppuun? Joo. Miksi mä jotenkin ajattelin, että se menee sen yhden tytön perään, kun se tyttö oli silleen, että se muuttaa takaisin Eurooppaan. Se otti sen lapsen ja sitten se muutti takaisin Eurooppaan. Ja sitten se meni vähän niinku Euroopan perään. Ai sen current wife. Ei, oli joku toinen siinä. The mulatti. Joo, just se. That's old news. I don't know what you're talking about. This is season 5. I know, but that one season he was like, oh yeah, she's in Paris, like he's gonna go there next. And then boom, mä katson tää uusi season, siinä on silleen, että jos se tuli takas, koska se brittimuija sai sen identityn jotenkin, tietsä, korjattua ja nyt se pystyy tulla takaisin as the real him. And I was like, what? Mäkin, I felt like that, että jotain puuttui siitä välistä. Joo, että niinku nää skippasi jotain kohtia. Joo. Yeah. Mut joo, that wasn't niinku se. Yeah. Okei. Nyt aiheesta kukkaruukkuun. I feel like me voitais puhua nyt, kun tässä on hyvä sää. Ja kesälomat on alkamassa tosi monelle. Et mitkä on sellaiset jutut, mitkä antaa sulle sellaisen fiiliksen, että kesäloma alkaa? Kevätjuhla. Okei. Kevätjuhla shoppailu. Joo. Joo, mamma be like, no niin, mennään kauppaan. Kauan mikä mekko sulle hankitaan. Joo, hulluin fitti päälle. Mut sä et saanut päättää hirveästi. Joo, se valitti sulle. Äiti sanoo, tää näyttää hyvältä, se on siinä. Joo. Ja sitten, mikä muu? Onko sun mitään muuta? Ei. Mä sanoisin, että mulla oli ainakin silleen, että kun mä katson ikkunasta ulos ja mä voin näkeä, että niinku puut kukkii ja sitten mä olin silleen, okei, nyt alkaa kesä. Ja sit se, en mä tiedä, jotenkin kaikki paikat näytti niin kirkkaammalta. Ehkä se on jotenkin niinku junnun aivoissa jotenkin silleen, että paikat näyttää niin kirkkaammalta ja värikkäämmältä. Koska nyt mä oon silleen, että joo, tuolla vaan valo enemmän. That's it. Joo. Tää ei kyllä silleen liitä aiheeseen, mutta jotenkin liittyy, koska kevätjuhlat
Mä aina stressasin arvosanoja. Okei. Okay. Aina kun mietit todistustulemassa, että mitä sieltä tulee. Tai sitten se, että tuleeko hymypatsas tai stipendi. Wow. That's the difference between me Really? and you. Koska niin kun, ainut aika, milloin mä oon stressannut mun arvosanoista, my whole life, oli ysiluokalla. Oikeesti? Joo. Mä stressasin joka vuosi. Ja sit aina kun tuli se, että no niin, nyt stipendien jako. Sit kuuluu Marja Perttinen, please, mä haluan se toka tyyppi. Sit kun mä kuulun mun nimeä, mä sanoin, Oot saanut hymypatsasta tai stipendiä? mä sain stipendin, mutta en mä saanut hymypatsasta. Mistä sait stipendin? I'd be lying, jos mä sanon, mä muistan, mä sain kutosella. Okei. Okay. Koska joka vuosi mä sanoin, että please mä. Ja sit kutosella mä sanoin, että en mä enää jaksa. Mä aina oon silleen, että please, like let it be me. Niin sit mä olin silleen, että joo, että mua ei kiinnosta. Jos mä saan sen, mä saan sen. Jos mä en, sit yhtäkkiä mä kuulen mun nimeä, niin mä vaan, mä sain sen. Se oli joku 20 € stipendi, but I still felt like a naughty the kid. shit. Oh my goodness. Stipendi, hymypatsas. Musta tuntuu, mä lähdin silloin, kun ne alkoi sanoa niitä. I was out of there. Mä tiesin, että mä en ole ikinä listalla. Ei oikeesti. Mut mä haluaisin saada nyt stipendin. En mä tiedä, eikö se ole vaikeampi nyt? On, mutta se on mahdollista. Niin, nyt mä oon miettimään Koska sitä. I feel like mä oon vasta niinku jälkeenpäin vähän hikkeytynyt. I became a nerd later on in life. But back then, couldn't give a shit. Ei, mä sanon oikeesti. AMK-ajat mä tiesin, että ei ole mitään stipendia tulossa mulle ja se, thank you for the degree, bye bye. Mut joo, nekin, se on niinku tosi, ne kriteerit, sun pitää tehdä something very specific, sä voit saada oppinäytetyöstä, jos on erittäin onnistunut, tai joku täysin uusi aihe, mitä ei ole vielä tehty, tai jotain tämmöistä, niin voi saada stipendin, mutta mun veli sai kerran hymypatsaan, ja mä otin sen huoneessa, so I can look at it. Wow. Yeah. Siis mun äiti vieläkin, tiedätkö, koska puolet mun sisaruksista on saanut hymypatsaan, niin mun äiti vieläkin niinku säilöi ne kunnon silleen muovit päälle ja kaikki, että niinku ei mitään pölyä, ei mitään tussimerkkejä, ei mitään. Siis ihan silleen, että ihan niinku se on tosi arvokas homma vieläkin. Mut muovisäilöminen in African families, it's crazy. Like, miksi jengillä on vieläkin telkkarissa, että sä ihan muovit päällä, tietsä, it's been 20 years, tai kaukosää, tiedä, se on tietysti joku possi. Miksi mä luulen, että se oli vaan meidän tehdä tuolla? It's most African families. And then if you start peeling it because it's pissing you off, siinä tulee iso juttu. Meillä on kaukosääni, siinä se muovi laittu kunnolle, tietsä. I thought it was just us. No, it's mä olisin, että mä en ymmärrä, miksi tää on tälleen, but yeah. It's every... Mitä jollekin mun friendillä kävi sillä, että sillä oli autossa, tiedätkö se, missä on tiedätkö, niin se radio ja nää, tiedätkö, ne näytöt. Niin se oli säilynyt sen muovin niin pitkään, ja sitten kun se päivä tulee, että se pitää ottaa pois, niin. It took everything off. Se on joskus oikeesti, älkää säilyttäkää muoveja, it's not doing anything good. I love being African. Siis mä oon shokissa tosta. Mä lupaan, mä en tiedä teille. Etkö? En! Haven't you been into a Somali household? On, mut en mä näe mitään muovia siinä päällä. Yeah. I feel like joka somppukämpää, mihin mä menen, se on... Mä kyllä tiedän sen, että mä en tiedä, onko teillä silleen... Joillakin on muovit sohvassa! Okay, that is crazy. Oh my god, I swear to god, jollain on muovit sohvissa. Mä tiedän sen kyllä, että on niinku kaappi. Tyyli, sä avaat yhden kaapin, siinä on täynnä muovipusseja. Oh joo, mulla on omaskin asunnossa. Silleen, että yksi kaappi on täynnä muovipusseja, tai sitten on yksi pussi, missä on täynnä muovipusseja. Joo, et koska mä tiedän sen. Mä en tiedä, onko sää niinku international African thing, mutta me ei ikinä osteta roskapusseja erikseen. Me käytetään muovipusseja. Mä oon jollain väliin. Sometimes. You or family? Niinku kotona, äiti. Okei, kun sä laitat tolle. Meillä on tällä, että jos on joku bio, sit on erikseen se. Mut sit kaikki muut on sit siinä, sä tiedät, ok, lillipussi, prismapussi, tälleen. Joo. Joo, ei, mikä on kierrätys? Africans are in the front when it comes to kierrätys. You think so? Muovi. Heillä on kaupasta pussin, ja ne säästää sen pussin, ja käyttää sen heittää roskivia. That's true. Ne ei osta erikseen. That's true. Mut erikseen kierrättäminen, biojäte, pahvi. Okei, pahvi, joo. Okay. That's just common sense. Paperi. Mut biojäte ja sekajäte, same shit. Really? Joo. Please don't cancel me.
Meillä on kyllä silleen, että bio tää erikseen. Joo. Okei. Mutta nyt aiheesta toiseen. It's time for the game. So mulla on... Tää ei oo ehkä suoraan Am I the asshole? Mutta tää on vaan niin kun tällainen scenario, mitä mä löysin netistä. Ja se oli englanniksi, mutta tää on nyt käännetty. Joten miten voisin ottaa puheeksi sen, että tyttöystäväni ei enää halua maksaa osuuttaan nähtyään palkkani? Olen 24-vuotias mies ja tyttöystäväni 24 kanssa olemme seurustelleet 6 kuukautta. Molemmat olemme juuri valmistuneet yliopistosta ja teemme tällä hetkellä palkattomia harjoitteluita. Meillä ei ole paljon rahaa, mutta emme ole aivan rahattomiakaan. Pystymme silti käymään rannalla, syömässä ulkona ja viettämässä aikaa. Hän saa rahaa vanhemmiltaan ja myymällä aivan sairaan herkullisia korvapuusteja Instagramissa. Itse teen freelance-töitä kotoa käsin ja sain juuri ihan hyvän palkkaisen työn. Kerroin hänelle uudesta työpaikastani ja siitä, että voisin suositella häntä, koska hän täyttää kaikki vaatimukset. Opiskelimme samaa alaa. Aina kun mainitsen asiasta, hän vastasi välttelevästi tyyliin, joo, ois siistiä, mikä meidän kielellä tarkoittaa lähinnä, että puhutaan jostain muusta. Joten lopulta lopetin aiheen nostamisen esiin. Pari viikkoa sitten hän oli yötä luonani, kun liitin läppärin televisioon katsoakseni Netflixiä. Huomasin vasta jälkikäteen, että ruudulle tuli ensin näkyviin maksusivuni, vaihdoin nopeasti näkymään enkä miettinyt asiaa sen enempää. Sen jälkeen hän on kuitenkin alkanut huomautella siitä, että en tienaa edes 1/5 sitä, mitä sinä tienaat. 1/5. Ja kieltäytyy yhä useammin maksamasta mitään. Meillä on alusta asti ollut jonkinlainen hiljainen sopimus siitä, että vuorottelemme maksamisesta. Hän ostaa aamukahvit, minä illallisen tai hän leffaliput ja minä herkut. Ja olen aina yrittänyt maksaa ne kalliimmat jutut, koska tienaan enemmän. Nyt kuitenkin joka kerta kun olisi hänen vuoronsa, hän vain katsoo minua sillä tavalla, että odottaa minun maksavani. Minkä yleensä sitten teen? Kerran hän jopa kysyy, haluatko rahaa? Sillä hetkellä, kun olin jo ottamassa laskua, ja se tuntui minusta aika epäkunnioittavalta. Meaning he was about to pay already, and she's asking, niin kuin haluatko, että mä autan sua. En halua painostaa häntä työhön, jota hän saattaa vihata tai lopettaa parin viikon päästä, enkä tietenkään halua, että hänelle tulee paha mieli. Tuen hänen bisnestään ja olen jopa tarjonnut maksamaan mainoksista tai muista keinoista kasvattaa hänen yritystään, koska uskon, että hän on oikeasti lahjakas. Mutta joka kerta kun otan asian esiin, hän vastaa vain, joo, ois siistiä, eikä koskaan tee asian eteen mitään. En kuitenkaan halua tuntea olevani ainut, joka rahoittaa meidän menot. Kyse ei ole rahasta, vaan siitä, mitä se symboloi. Miten voisi ottaa tämän aiheen puheeksi ilman, että hän puolustautuu, ja miten voisimme löytää taas tasapainon talousasioissa? God damn. Let's start from the seurustelua 6 kuukautta. Ja ne asuu yhdessä. That's crazy. In my opinion, that's crazy. No, that's beyond crazy. Like, how you... Second of all, hän tienaa 1/5 siitä, mitä sä tienaat. 1! I'm trying to know the numbers at this point. well, we can assume the numbers. Sanotaan, että sä saa nyt 5 tonnia, niin sit sä saa tonni. That's crazy, bro. Ja sulla on ongelma sen kanssa. Mun juttu siinä on se, että what was like, mistä te puhuitte, miksi te ette voi niinku keskustella? Like, selvittäkää tää asia, puhukaa, mikä teillä oikeasti toimii, cause I don't know, but it's crazy to me. I think it's the girl's fault. That's elaborate, mitä sä meinaat? Mä tarkoitan siinä mielessä, että jos hän alun perin halusi miehen, joka maksaa kaiken, miksi se suostui maksaa jotain to begin with? She didn't know he got money. But soon as she found out, now you're acting pissed. So, miksi sä vaan alusta asti ollut vaan silleen, Totta, you put it like that. Joo, koska niin kun feikkasit sä to get him, tiedätkö, closer. Only to, tiedätkö, change your mind later. Koska jos sä tykkäät olla tietynlainen... Mut ei, mä en ymmärrä yksi juttu. Sori, mä tiedän, että sä puhut tosta, mut miten nää tekee samaa alaa ja se saa 1/5?
Something ain't adding up. No, mutta se ei tee oman alan töitä. Se teki vaan sitä niin kuin... Mutta se äijä vielä yritti suositella sille duunia, sellaista samaa duunia, mitä se tekee, että se olisi saanut saman verran palkkaa. Ja se vastasi, että ois siistiä. She don't want to work, she want to be provided for. Isn't it clear? I know it's clear, but it's like... I mean, having things paid for, okay, cool, that's cool ja tälleen. Mutta sekin, että sulla on oma raha myös. Of course. Like, Ei, obviously. Niinku, se, että sä et halua työskennellä, that's weird. Niin kun, you ain't got kids, you're not planning to have kids. Niin kun sun online business is not taking up all of your time. Miksi sä käyt töissä? Great question. Mut silti, ehkä se vaan tietää, että jos hän menee töihin, now he's expecting her to pay more as well. Okay, so how the hell did they even make this shit work in the first place? Mä ymmärrän, että tässä on niin paljon outoja like, kohtia, että miten te edes pääsitte tähän tilanteeseen? Miten sä pääsit tähän tilanteeseen? I don't know, I feel like tuollaisessa tilanteessa you just gotta be a grown up ja oikeasti istuu. Istutte ja puhutte oikeasti, että miten nämä asetelmat menee. Et sä tiedät, että mä teen 1/5 sun palkasta. Että mikä, if she don't want to pay nothing, sanot sille, että this is not fair. Right. This is not fair. Niin kun, tässä ei ole mitään sellaista, että sä vaan pyörittelet silmiä ja sä venaat, että se maksaa. Pidät sen kanssa keskustelun and you tell him where you stand and why you don't feel it's fair. Piste. Mutta tossa mainittiin jollain tavalla niinku kulttuurista ja se äijä oli vähän niinku sillä lailla, että koska sit kun se vastaa mulle, että ois siistiä, niin vähän niinku se sanoo sille niinku niiden kulttuurissa, että I kinda don't, tiedätkö, että jätä mut rauhaa. Mut jos ne tulee tietystä kulttuurista, niin sit sen äijän pitää tietää, että se ei pysty liikkumaan tuolla lailla, että niillä on tietyt kulttuurit, tietyt tavat, miten toimitaan. Niin mä en tiedä, miksi se äijä esittää surprised. Mut miksi se sit jousti, jos se tietää, että se on tietystä kulttuurista? Tajut sä? I think se on hyvin yksinkertainen keskustelu. You sit down ja sä kerrot, että hei, että mä en haluaisi maksaa niinku näin paljon. Tai mä en tykkää siitä, että sä oletat, että mä maksan. Ja sit niin kun, kaikki on mun mielestä keskusteltavissa. Ja te voitte yhdessä päättää, okei, toimiiko tää dynamiikka? Haluatko se äijä maksaa sun puolesta? Ja jos ei, ja se on sulle sellainen kriteeri, mikä on tärkeä, then y'all can go separate ways. Yeah, mä oon samaa mieltä. Mut et sä voi pakottaa ketään, niin. Sä et voi tulla niinku tilanteeseen tai suhteeseen olettaen, että niin kun mä haluan, että kaikki tehdään puolesta, mutta se toinen ihminen ei ole valmis. Then you gotta go find someone, joka on sun kanssa samalla aaltopituudella. And the dude gotta find someone who can go 50-50. Yeah. Ei, mut niin kuin mä sanoin ja niin kuin säkin sanoit, tuo on just sellainen homma, että you just have to have a conversation. Ei tuo sellainen, että sä vaan sivuat maton alle ja sä oot silleen, kyllä se ehkä tajuu. Tai... But ei, I still don't get it. Like, niinku... Hän tienaa 1/5 siitä, mitä sä tienaat. Mä oletan, koska it's such a big deal to the guy, että se ei silti tienaa hyvin. Mä oletan, että jos se tienaa 2,500, niin the girl is doing like 500. Like he's barely niin kuin getting through. You know? Koska okei, 1/5 niin kuin 5-kertainen määrä, sä tienaat 5 kertaa enemmän kuin sun muija. Se kuulostaa meille, että it could be a lot of money, but it could be very little as well. Just tää. Se voi tienaa 1,500. Tää on vähän sellainen keissi, että sun on vaan pakko puhua. Sun on pakko puhua ja keskustella. Mutta jos se oikeasti tienaa substantially more than her, ja se on oikeasti niin kun, tienaa hyvin, niin kun pärjää itse, plus pystyy vaikka säästää, plus pystyy... Why are you complaining? I'm still gonna say that they said that they just graduated. So ei oleteta mitään suuria arvoja. Mut okei, joo, nyt mennään seuraavaa. Sellainen juttu, että olisitko mieluummin naimisissa elämäsi rakkauden kanssa, joka ei rakasta sinua, tai olla naimisissa jonkun kanssa, joka rakastaa sinua koko sydämestään, mutta sinä et rakasta häntä? Ja me. Mä tiedän. Mä tiedän. Siis, are you gonna settle and be like, koska mä en rakasta sitä, mutta se rakastaa mua, niin mä oon good täällä.
Mutta aiot sä olla sellaisen kanssa, että joo mä rakastan sitä, mutta se ei rakasta mua, joten se ei edes kohtele sua silleen, niin kuin miten sä haluat. I don't need to love him. I don't need to love him. Okay, so what's holding you there? The fact that he loves you? Joo. Mitä mä teen maailmassa loving a man more than he loves me? I get that. I feel like that's a death I sentence. feel like kuuntele 3. vaihtoehto, me hyppää parokkeesta. Okei, mut niinku... En mä tiedä, mä tarviin 3. vaihtoehdon. Nämä molemmat vaihtoehdot oikeesti... And you gotta choose. You gotta choose and you have to. Sun pitää miettiä. Sun pitää mennä syvälle sun sydämeen. And which one are you gonna choose? Are you gonna... Haluatko rakastaa ihmistä, joka ei rakasta sua naisena? Vai haluatko olla rakastettu? Koska Aina mä haluan olla rakastettu, mut kuuntele... Mä haluan olla rakastettu, mut mietin, että you don't feel no love for the person. But mitä rakkaus tekee? Niin kun... I'm gonna say something real crazy. Talk to me. But if you respect him, isn't that enough? You can respect anyone, bro. You can respect No, anyone. you can't. You can't respect. Do you respect Donald Trump? I'm not saying Donald Trump. I'm saying niinku sä voit rakastaa, vaan sä voit niinku kunnioittaa jotain ihmistä rakastamatta niitä. Et joo, että mä vaan annan tälle kunnioitusta, koska Mutta ihminen, se että sä et rakasta häntä, ei tarkoita, että sä vihaat häntä. The opposite of not loving someone is not you hate them. Sä voit vaan, you can like them. Okay, so would you be cool if some just likes you and you love them? No, that's why I'm choosing to be loved. That's why I'm choosing to be loved, because I wouldn't take it vice versa. I gotta love you. You gotta love me. Yeah. I know, that's the ideal world. Mutta jos mun on pakko, jos huomaat mä oikeasti stressissä tästä kysymyksestä, ihan niin kuin taas oikea elämä. Mut jos mun on oikeasti pakko valita, niin se rakastaa mua. Totta kai. Ja mä en rakasta sitä. But you can learn to love someone. You can learn to love someone. Actually, yeah, you can grow to love someone. Yeah, if you're around someone constantly, you're gonna love them eventually. Mieti sitä, että sä rakastat tyyppiä ihan sikaa ja se ei vaan rakasta sua. I can't do that. Yeah, sorry. So it's Casey. Yeah. Nah, that just made me feel some type of way. Like what? Mut mies, joka ei rakasta sua, probably hates you. Why you say that? Think about it. Toi kysymys antoi mulle kyllä. En mä tiedä, mutta mulla on ihan pääkipeä tosta kysymyksestä. Cause I'm like, I can't do it. Okei, tässä on tällainen dilemma. Tääkin on löydetty netistä. Mä lähdin reissuun salaan, koska tiesin, jos kysyn äidiltä, se olisi sanonut suoraan ei. Suluissa, entä jos sattuu jotain? No, sattuu. Kaaduin sähköpotkulaudalla ja sain kunnon ruhia naamaan. Otsa auki, poski turvoksissa. Näytin siltä, että olisin joutunut tappeluun. Ja äiti luulee, että olin vaan kotona chillisti koko viikon. Olen peittänyt kaiken meikillä ja selittänyt, että liukastuin lenkillä. Ja nyt mietin vaan, kerronko koskaan vai annan ajan vaan hoitaa haavat ja salaisuudet. Kysymys kuuluu, millainen sun mutsi on? Jos sun mutsi on chill. Ja tiedätkö silleen, että on erilaisia mutseja. Sä voit sanoa jollekin sun mutsille silleen, että tää kävi. Ja sit sun mutsi on silleen, joo, miksi teit tälle? Jos sä olisit voinut sanoa mulle, niin mä olisin voinut tää. Mutta jos sun mutsi on sellainen, että se tulee muistaa tän 300 vuoden jälkeen, kuole sillä salaisuudella, I'm sorry. I'm sorry, kuole sillä salaisuudella. Mut jos, tai sit tiedätkö mitä mä tekisin? Mä sanoisin sen sille sit kun mä oon late 40s, mä oon silleen, että mulla on hauska tarina. Se kysyy mitä mä oon silleen, että joo, muistatko tätä yhden kerran? Kun mä sanoin, että mulla oli haava, mä menin ulkomaille ja mä tein tätä. Mitä sä voi tehdä mulle enää siinä vaiheessa? Ei se voi vaan olla silleen, että no onpa tyhmää. Siitäkin se tuli. Mut siis, I don't know, siis toi on vähän hassu, koska sä oot kertonut sun äitille, että sä menit reissuun ja sä loukkaannut reissun aikana. That's one part. Sä menit reissuun, sä et kertonut, mutta sä loukkaannut ja sä et silti kertonut siitäkään. Niin kun, there's such thing, että sä voit kertoa osittain.
Mikä osittain sä kaaduit? Mä kaaduin, tiedätkö, missä sä kaaduit? I don't know, tell a white lie. Mut me personally, jos mun kävisi jotain mun naamalle, I'm telling my mom. I need the emotional support. It depends. Jos on sellainen pieni haava, en mä ole sanomassa. Mut niinku tässä oli iso. Obviously, okei, tässä on sellainen case. Mut se, niin kuin mä sanoin, se riippuu, että millainen sun mutsi on. Niinku, tässä ei tiedetä, että millainen se mutsi on. Tässä vaan on silleen, että sen näköjään se mutsi on tosi sellainen, että huolestuu helposti. Että mitä jos jotain sattuu ja tälleen. Mut niinku, if she doesn't hold that information silleen, että joo, tää, sen takia the next time you cannot go, niin joo, sit se on niinku helppo sanoa. Mut jos se nyt on sellainen case, että okei, että you know, suuttuu vähän aikaa, mutta sit antaa asian olla, ei se ei pidä sille sydämessä for the next time. I don't know. Ehkä koska mä itse kerron mä äitille kaiken. You know? I personally, when I was growing up, I was a good kid. Like, jos sun sanottiin, mun raja on toi viereinen piha. Mä en mene yli sitä rajaa. Mä olin siinä samassa kohdassa. Niin ei mulla koskaan käynyt tällaista keissiä, mutta mulla on vaan ja ainoastaan sellainen, että okei, kaikki meni jonnekin. Okei, no mä voisin ehkä kurkkaa nopeasti tonne ja tulla takaisin, mutta ei mulla ole mitään tuollaista hullukeissiä. Ja toi reissujuttu, en mä tiedä, en mä koskaan mennyt salareissuun. En mä mennyt koskaan salareissuun. So, but... Joo, en mäkään koskaan mennyt salareissuun tai sillain. Kyllä mä tosi pitkään aikuisenakin joudun kysyä lupaa. Obviously, mä voisin olla vaikka 35, mulla on silleen, että joo hei, mä oon lentokentällä nyt. Ja, äiti, mä oon lentokoneessa, I love you. Mun on pakko. Joo, just toi. Aina on pakko. Ja sit se, että no niin hei, nyt me laskeuduttiin, mä oon nyt täällä. Mä laitan sulle viestiä, kun mä oon hotellilla. Okei. But I don't even think, esim. Mun kohdalla, it's not about, että mä koen, että mun pitää kysyä lupaa. It's about including my family into my life, and ne tietää. Koska joskus, tiedätkö, me voidaan olla niin independent, että they feel like they're never in the loop. Okei. So mun mielestä niinku small things like, että tiedätkö, mä menen, tiedätkö, like lomalle kuukauden päästä, niin ne jo kokee, että like they're included into your life. They know that's what you got going on. En mä tiedä, mulla on ehkä vaan se, että koska mä puhun niin paljon ohimennen, ennen kuin mä oon niinku varannut mitään, mä saatan se, että joo, mulla on mielessä, että mä lähden toukokuussa jonnekin. Ja mä mainitsen sen, ja sit kun mä ostan, mä sanon, että niin, mä nyt varasin sen. Niin sit on jo vähän niinku tiedossa, että tää tulee tapahtumaan. But yeah, I get what you mean. Eiks mitään shoutoutia? Joo, mä en oo miettinyt shoutout. I haven't thought about a shoutout by myself. Shout out to my mama. I love you, mama. P.O.P. Hold it down. Tää biisi on ollut päässä nyt ainakin viikon. Tää on Mariah the Scientist, Burning Blue. I love that song. Can we hear it a little bit? I would, but you wanna... The way the voice is set up. But listen, I ain't no Beyonce, but so bangeri. Mut joo, se biisi, I love it. Mulla on yksi biisi, mitä mä oon kuunnellut, mut siinä ei lyrics. It's just a beat. Really? Can I play it? Play it. Mä oon yrittänyt olla kuuntelemaan musiikkia. 10 sekunnin pätkä. Ja sit kun mä kuuntelen vaikka salli jotain, niin musiikkia, missä ei oo sanoja. Niin tää on ollut yksi mun favorite one for the gym. And just when I go for a walk. En tiedä miksi. Oh, this beat hits. Tää beatti hittaa. But joo, that's... Okay. It makes my toes tingle. We love that. Yeah. It gets me giggly, you know. Okay. So, this was today's episode. And I hope you guys like this one. Tää oli vähän erilainen. Tässä on vähän pidemmät dilemmat, niin tässä oli vain 2 dilemmaa. Vai oliko se 3? 2 vai 3? Mä en muista. 2? 2. 2. Okay. So, this is for today.
Ja hopefully me nähdään very soon for the next one. I am Wura. Ja mä oon Musha. Bye! Bye!